kaikki, tervetuloa kanavalle. Viktor Orban, me päätämme rajojemme suojelusta, ei kukaan muu. Täysin sataprosenttisesti oikein. Unkarin pääministeri puolustautuu EU-parlamentissa maataan esitettyjä syytöksiä vastaan. Euroopan parlamentti katsoo keskiviikkon äänestykseen tulevassa päätöslauselma että Unkarin viimeaikainen kehitys uhkaa loukata vakavasti Euroopan unionista annetun sopimuksen arvoja. Parlamentti on kirjannut lukuisia huolenaiheita keskiviikkona äänestettävää mietintö, mietintöesitykseen. Liittyessä Euroopan unionin jokainen jäsenmaa on sitoutunut yhteisiin arvoihin. Näistä arvoista Unkari on luisunut huolestuttavasti. Se on pyrkinyt rajoittamaan median vapautta, yhdistymisvapautta ja akateemista vapautta tavoille, joita ei voi hyväksyä, sanoi Euroopan parlamenttikko Henna Vinkkunen. Henna Vinkkunen, sulla on päässä vika, jos sä ymmärrä, mitä vittu maailmalla tapahtuu tällä hetkellä. Niin. Kaikki kokoomusmepit aikovat äänestää päätöslauselman puolesta. Viktor Orban puolue Fidesz kuuluu samaan keskusta oikeistoon EPP-ryhmään EU-parlamentissa kuin kokoomus. Niin ikään kuin päätöslausennus syyttää Unkarin hallitusta tuomioistuin laitoksen riippumattomuuteen puuttumista sekä väkivallan käytöstä maahantulijoita vastaan, ei ole suostunut ottamaan vastaan turvapaikanhakijoita. Ihan oikein. Mikäli päätöslauselma hyväksytään, jäsenmaat voivat neuvostossa päättää, että osa Unkarille kuuluvista oikeuksista poistetaan väliaikaisesti. EU-parlamentin istunnossa Strasbourgissa Ur Orban syytti Euroopan unionin hyökkäyksistä Unkarin kansaa vastaan. Hänen mukaansa EU-parlamentin enemmistö puoltaa maahanmuuttajaa, valitettavasti EU-komissio on samaa mieltä päätöslauselmaisityksestä. Suomi pitää vittu irti sanoo itsensä EUsta. EU on täysvitun. Paska! Me emme hyväksy, että maahanmuuttoa puolustavat voimat kiristävät meitä. Me puolustamme rajojaamme ja pysäytämme laittoman maahantulon. Me päätämme rajojemme suojelusta, ei kukaan muu. Sanon teille, että en hyväksy tätä pohjana olevaa mietintöä, Orban sanoi. Hän arvosteli myös siinä olevia asiavirheitä niitä kuitenkaan yksilöimättä. Te olette jo tehneet päätöksen tästä mietinnöstä, eikä puheeni niin muuta mieltäne. Mutta tulin kuitenkin. Te ette tuomitse Unkarin hallitusta, vaan Unkarin, joka on tuhat vuotta verellä ja työllään antanut osansa tämän euro, upean Euroopan historiaan. Olemme taistelleet vapauden demokratian puolesta, Orban jatkoi. EPP-ryhmä ilmeisesti hajoaa äänestyksessä, sillä yleisradio, yleisradioyhtiö RAIin mukaan ainakin Silvia Perluskonin Forza Italia-puolue aikoo äänestää päätöslauselmaa vastaan. Suomen pitäisi mennä samaan syssyyn, mutta ei nämä vitu Suomen päättäjät. Nämä on ihan vitun naurettavia väsyköitä, kaikki päässä vikaa, maahanmuuttopuolustamista ja niin edelleen. Ei todellakaan.